Hei ja tervetuloa seuraamaan iRabim-ohjelman ensiaskelia. iRabim-ohjelma on selainpohjainen sovellus, joka mahdollistaa IFC-mallin analysoinnin luonnollisella kielellä. Mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa, nähdään seuraavaksi. Ensiksi kirjoitetaan sisään käyttämällä vaikka Google-tunnuksia. Vasemmalla puolella näkyy tietomallin rakenne sekä sen alapuolella valitun elementin ominaisuustiedot, keskellä 3D-visualisointi-ikkuna työkaluineen sekä sen alapuolelle avautuva raportti-ikkuna. Oikealla nähdään tekoälyyn liittyvät työkalut, jossa voidaan keskustella luonnollisella kielellä tietomallista. Haetaan Rava 3 Pro ja kehityshankkeen yhteydessä laadittu IFC-malli. Mallin koko on noin 37 megaa. Odotellaan, että malli avautuu. Esikatselussa voidaan nähdä tietosisältöjen vaatimustenmukaisuus, jossa tulokset on luokiteltu arkkitehtuurimallin ja lakisääteisten vaatimusten mukaan. IFC-malli avautuu 3D-näkymään, jonka jälkeen voidaan tarkastella siitä luotua raporttia. Ensiksi näkyvät hyväksytyt tulokset, sen jälkeen varoitukset ja virheilmoitukset. Virheilmoitus valitaan, jotta se näkyy 3D-ikkunassa. Kun elementti valitaan, sen tiedot ilmestyvät IFC-rakenneikkunaan. Elementin ID-arvon avulla voidaan kysyä tekoälyltä tarkempia tietoja. Elementin ID toimii tehokkaana avaimena syvälliseen analyysiin, joka nopeuttaa virheiden ymmärtämistä ja korjaamista IFC-tietomallissa. Tavoitteena on tietosisältöjen lisääminen suoraan IFC-malliin. Virheilmoituksen huomautus voidaan myös syöttää tekoälylle. Tekoäly selittää virheen yksityiskohtaisesti. iRabim selittää myös, miten virheet voidaan korjata ja IFC-malli päivittää. iRabim ymmärtää, millä ohjelmalla se on luotu, ja se kertoo korjaamisen vaiheista yksityiskohtaisesti. Rakennuksen elementtejä voidaan valita 3D-näkymästä, IFC-mallin rakenneikkunasta tai sitten tekoälyn avulla. Esimerkkinä listaa kaikki ikkunat. iRabim-moduuleita voidaan siirrellä ja niiden kokoa voidaan muuttaa. Toinen esimerkki. Listaa kaikki kaiteet. Kerro kaiteiden rakennusmääräyksistä. Tässä siis lyhyt katsaus iRabim-ohjelmaan, jossa on haluttu testata tekoälyn toimintaa IFC-mallin tarkastuksessa. iRabim on vielä beta-versio vaiheessa, mutta toivottavasti saitte ideasta kiinni, miten iRabim auttaa jalkauttamaan IFC-mallin oikeaoppista laatimista. Muista, matka on vasta alussa. Kiitos mielenkiinnostasi.